tänään me värjätään Isabellan tukkaa. Ja kun katsotaan nyt minkälainen tyyppi niin Isabella on, niin siellä jo nähdään oikeastaan tästä vanhasta väristä sen, että halutaan semmoista aika luonnollista pohjaa sinne hiukseen. Vähän niitä liukuja sinne vaaleampaan suuntaan ja semmoista upgradeausta niihin väreihin. Jos katsotaan jo tuota pohjaväriä siellä, niin tämä pohjaväri on aika hyvä, mutta tietenkin siellä on aika voimakkaat rajat. Ehkä nykypäivänä niin se raidotus ei pitäisi olla ihan niin raidotuksen näköistä, vaan mä haluaisin ne värit tehdä vähän blendatuksi niin, että se soloitus keskenään sinne yhteen ja kuitenkin niin, että meillä se tavallaan tummuus toisi vähän sinne sitä syvyyttä. Ja siinä jos mietitään, niin siihen meille Coloride on ihan täydellinen tuote, koska silloin mä pystyn lähteä blendaamaan, pystyn lähteä maalaamaan niitä värejä ja pystyn niin kuin häivyttämään täältä kuitenkin niin kuin ne voimakkaat visuaaliset tummuuserot niin, että se lähtisi tulemaan vähän pehmeämmin ja vähän kauniimmin ne sävyt. No niin, eli nyt me ollaan saatu Isabellalle jakaukset tehtyä valmiiksi sinne värjäystä varten. Se mitä me tehtiin nuo jaot, niin iso alue jätettiin tonne alas, mihin me tullaan käyttämään ne kaikista tummimmat, varjoisemmat värit. Pääliosa jaoteltu niin, että se on splitattu kahtiin, jolloin tulee ne kaikista vaaleimmat väriosat. Ja sitten takaraivolle yhdistävä tommonen nuolen kärki, johon mä teen välivärit niiden kahden värin välillä. Se mitä mä ton jakauksen myös laitoin sinne, niin se ei ole täysin symmetrisesti, vaan se on vähän käännettynä tonne vasemmalle, koska Isabel käyttää sitä hiustansa aika voimakkaalla toispuolisella jakauksella. Ja silloin jos tää vedettäisiin niinku suorana kolmiona ja niin, että se olisi symmetrisesti siinä paikallaan, sit helposti tulisi sen näköinen, että toinen puoli on tummempi ja toinen on vaaleampi. Ja se on yleensä aina silloin, kun käytetään värejä, jossa kuitenkin on sit 2-3 astetta sitä eroa, koska kuitenkin me halutaan siitä semmoinen soljuva, aika luonnollinen, vähän varjoinen lopputulos. No niin, nyt me ollaan Isabellan tukassa päästy jo vauhtiin siellä, että todella on ruvettu värjäämään niitä varjoalueita ja kaikista tummimpia värejä. Näissä väreissä, mitä mä täällä käytän, niin mä tykkään tämmöisestä luonnollisesta niin kuin tavallaan tuhkasesta lämmöstä ja sitä mä pyrin luomaan sinne nyt samalla tuonne takaosiin. Täällä nyt mitä me värjätään, niin aloitetaan aina siitä tummemmasta väristä, maalataan sitä hiusta. Eli se mikä hyöty tuosta Coloridesta on, niin on se, että me pystytään tekemään sinne se värin jälkiä, että pystytään tekemään aika kaunis feidaus valmiiksi siihen hiukseen. Ja se ehkä on siinä mun mielestä se kaikista tärkein asia. No niin, nyt me ollaan päästy siihen, että ollaan noin alaosan värit laitettu paikalleen. Otettiin tuo pääliosa auki, samalla pistettiin sinne tyvivärit, eli sama tummusaste mitä meillä tuolla alhaalla oli. Ja vaihdettiin se kolmio niin, että me splitattiin se kolmio kolmion sisään. Ja tästä me lähdetään nyt värjäämään näitä hiuksen visuaalisia alueita. Tämä on se tapa, miten mä käytän yleensä Colorideit siellä värjäyksessä, eli mä aika harvoin pistän niitä värejä yhtä aikaa. Mä otan yleensä sen työskenneltävä osion sieltä, sen jälkeen teen siihen ne ositukset, vasta sen jälkeen yhdistän ne värit toisensa. Ja tämä tekniikka ja tämä splittaus toimii erittäin hyvin siinä, että kun saadaan, jos käytetään paria väriä, niin silloin voidaan ottaa tämmöisessä isommassa osiossa, kammata se hius, ottaa joka toinen osio sieltä, kääntää ylös ja sitten alkaa ensimmäisen värin kanssa toimimaan täällä alaosissa. Otetaan toi osio sieltä kokonaisuudessaan käteen. Tyviväri mulla on vielä pikkasen tuo pohjalla, jolloin vähän penslataan siellä eroja, että se ei näytä semmoiselta tyvikasvumaiselta, vaan lähtee siihen blendautumaan kivasti yhteen. Ja sitten otetaan toimelle, missä meillä on hieman kuparisuutta mukana. Tuodaan se tänne osituksiin. Ja näin me pystytään niinku työskennellä siinä aika isolla osalla, koska niinku, nyt täytyy edelleen muistaa, että Coloridin kanssa työskennellessä niin ne värit ei sekoitu. Ja tässä vaiheessa mä jätän ihan pikkasen vielä tuolta latvasta värjäämättä, koska sinne latvaan mä lisään sitten koko osion jälkeen, tai oikeastaan kun ollaan kaikki osiot saatu tehtyä, niin mä lisään sinne vielä yhden värin. Eli nyt meillä on toi ensimmäinen ositus siellä, tipotetaan se suoraan vaan alas. Katsotaan tuolta vielä, että siellä on värit kunnolla. Ja sitten tää, mikä me oltiin otettu sieltä irralleen, niin tuodaan se alaspäin. Pieni käsien putsaus väliin. Ja sitten otetaan toi kylmä vaalea väri tuolta. Sama juttu, pieni kampaaminen sinne. Katsotaan, että onko se tyven väri siihen nätisti. Tässä mä jätän tästä osiosta sen tyven tummuuden vähän pidemmälle tonne. Ja sitten maalaillaan.
No niin, nyt me ollaan päästy sivustoon viipaleonti valmiiksi, niin nyt meillä on oikeastaan enää viimeinen ja ehkä se kaikista kuitenkin visuaalisen alue siellä jäljellä. Mutta siihen mä tuun pistämään vaan yhden värin. Eli me otetaan tyvestä latvaan kaikista kylmin vaalea sävy ja pentataan se sinne koko hiukseen mukaan. No niin, me aletaan Isabelin kanssa olla valmiina. Tummaa alaosaa, vaaleata pääliosaa. Uskoisin, että värit lähtee blendautua aika kivasti sinne yhteen. Nyt odotellaan 30 minuuttia. Tsekkaillaan, mitä Isabelalle tulee. Toivotaan, että värit tulee hieno. No niin, me ollaan saatu Isabella valmiiksi. Tavoitteena meillä oli saada sinne vähän luonnollisuutta, vähän enemmän sävyjä, liikettä ja syvyyttä. Ja mun mielestä me onnistuttiin siinä aika hyvin. Siellä löytyy pikkasen niitä kuparisävyjä, löytyy sitä kylmää sävyä. Ja sitten kuitenkin, vaikka meillä on niinku vaalea väri, niin meillä on vähän väriäryä siellä. Eli siinä on sitä varjoa, mutta se takaosa on kuitenkin värjätty niin, että ne värit menee nätisti siellä yhteen. Ja niiden kautta me luodaan sinne todella kaunis liike. Värinä, mitä mä siellä käytin, 676, 81 tyvessä, latvaan 81, 97 ja sitten viipalonit tuohon päälle. 10/5, 943 ja 10,6. Mä ainakin dikkaan. Mun mielestä siitä tuli semmonen nykyaikainen Brigitte Bardot fiilis, että sieltä löytyy se syvyys, mutta siellä on oikeat värit. Dikkaan.